Mitäs sä nyt vedät ennen treeniä, kuin paljon? No mä otan yleensä 5 desiä ennen reeniä ja sitten reeni jälkeen 7, että sehän on, että 3 desiä ennen reeniä, mutta mä oon käyttänyt 5, että mulla kyllä toimii tää hyvin. Energiat riittää treenin läpi viemiseen. Joo, helposti ja reenin jälkeenkin sitten on hyvä olo ja pystyy alkaa suoraan sitten keskittyy seuraavaan reeniin, jos on iltareeniä, syömisiin ja tuommoiseen, että pystyy tosiaan syömään tosi hyvin, että ei ole huonoa ollut. No niin, mikäs mies on Milko Tokola? Painonnostaja Rautiosta, joka edustaa Rovaniemen Reipasta ja eikä sitä muuta. Mikä ikäinen? 19. No, painonnosto ei ole, sanotaan, että Suomessa on veniä seksikkäimpiä lajeja. Miten sä lähit tähän lajiin mukaan? No oikeastaan mä lähdin silleen, että mä olin yleisurheilupuolella pikajuoksussa ja kävin isän kanssa karatessa. Ja Rautiossahan nyt kaikki on tietyllä tavalla painonnostoa kokeilua, että sieltä se varmaan lähti. Ja sitten kaverit oli painonnosto ja mä menin sitten salille ja siitähän se sitten lähti. Että. Minkä ikäisenä sä aloitit sitten? No, mä olin 12 vuotta. Okei. No saavutuksia on huikea määrä, taitaa SM-mitaleitakin olla varmaan joku 40 kohta. Minkälaisia muita saavutuksia löytyy? No EM-kapista 2 hopiaa ja sitten on miesten Euroopan mestaruuskisojen 8. oikeastaan se paras, vaikka ei niinkö mitallisia, mutta sitten on yleiseen sarjaan Suomen mestaruus on kaikki aikojen nuorimpana 15-vuotiaana. Ja, miesten Pohjoismaiden mestaruus ja nuorten Pohjoismaiden mestaruus. Minkälainen taso Suomessa on ja sitten vaikka Pohjoismaissa? No kyllä se on ihan kohtuu hyvä, varsinkin nyt se on koko ajan noussut 2000-luvun jälkeen, kun se tuli vähän semmoinen, että se vähän taantui, varmaan ei ollut nostajia. Ja nyt se on sieltä junnuista lähtenyt liikkeelle, että meillä alkaa olla maajoukkuekin aika junnupohjainen, että se varmaan jo parin vuoden sisällä. Ja kerro vähän, kuinka kilpailtu laji noin niin kuin maailman mittakaavassa on, että vissiin nostajia riittää. Kyllä painonnosto niin se on tosi iso laji niin maailmalla ja maailmanlaajuisesti, että on se Pohjoismaissa paljon pienempi, mutta niin on se Pohjoismaissakin koko ajan noussut, että Ruotsissakin on nyt jonkun lähellä 1000 lisenssinostajaa, että on se kasvussa. Mites sitten nuo omat ennätykset? Kerro vähän maallikolle, että miten se rauta nousee, minkälaisia painoja? No tempaus on 137 ja se 137 tempasin tänä aamuna viimeksi. Okay. Kisassa mä oon 137 kanssa tempassu ja 166 mä oon työntänyt ja 230 kyykännyt takaa ja vetänyt 260 maasta, mutta nehän ei ole kisalajeja. Että tempaus ja työntöne on ne tärkeät, mihin me satsataan, että ne on ne lajit. Kuinka kaukana se kärki sitten, maailman kärki on tällä hetkellä? No maailman kärki, että MM:issä A-ryhmää, niin se on joku yhteistuloksessa joku 40 kiloa, mutta EM:issä se ei ole kyllä kaukana. Että nyt oli sen 8. sija otin EM:istä ja 8 parasta pääsee A-ryhmään, että siellä nosti vielä B-ryhmässä. No mennään vähän sun treeniviikkoon. Kerro sun tämmönen perus normaali treeniviikko, mitä treenaat ja vähän treenimääriä, tunteja. No maanantai lähtee silleen käyntiin, että 7 herään, käyn aamulenkillä, 9 aamupala, 10 reeni. No 2-3 tuntia se aamureeni kestää. Ja sitten on pikku lepo, ruoka. Ja sitten on iltareeni oikeastaan aina oikeastaan siihen kolmen maissa, että se ei ole niin tarkkaa. Ja se kestää joku pari tuntia se iltareeni. Sitten venyttely päälle ja sitten oikeastaan iltalepua, että aika vähän mä sieltä Rautiosta liikun mihinkään, että siellä asustan, niin oma sali ja semmoinen. Niin. Onko tämä sitten pelkkää painonnostoa sun elämä vai ootko niin kutsutusti ammattilainen vai mitä muuta kuuluu? No tai mulla on, mä oon ammattilainen niin urheilija ja mä oon pelkästään painonnostossa, mutta niin onhan yleisfyysiset tietenkin, mä otan juoksuvetoja ja kuulaheittoja. Sunnuntaisin käyn Kylpylä Sanifanissa uimassa ja semmoista siellä Kalajoella. Että.
No vähän tuossa sanoitkin, puhuitkin ruokailusta, miten tuo ravintopuoli, kuinka tarkkaa se on, miten sä itse huolehdit siitä? No tuota, ennen en ole käyttänyt mitään lisäravinteita, on syönyt vaan kotiruokaa, mutta kun ikää tulee, niin se huomaa, että se ei vaan riitä. Että tuota, yritin käyttää paljon erilaisia tuotteita, mikä ei toiminut, vähän vellomattasa ja tuli huono olo. Ja sitten tuota, tämä Nordforce, niin se on kyllä mulle toiminut henkilökohtaisesti aivan mainiosti. Että treenien jälkeen oli yleensä silleen, että oli tosi huono olo. Meni monta tuntia, että pystyi syömään mitään, ja sehän nyt on huono asia tietenkin, että pitäisi pystyä syömään. Niin näiden avulla kyllä, niin mä oon näitä ottanut siinä tuota reenin aikana ja tuota niin, reenin jälkeen sitten tuon palkkarin, niin mä oon pystynyt syömään heti reenin jälkeen. Että tuota niin, on tosi hyvä olla, ja niin kuin, reenit on kulkenut aivan erillä. Että nyt ollaan kyllä kovemmassa kunnossa koko ikkää, että SM:ssä vähän odotellaan sitten. Eli Nordforcen strengthin ansiosta tämäkin. Niin kyllä, no kyllä voi ihan täysillä sanoa, että kyllä se sen ansiota on. Että en olisi uskonut, että on näin isoa hyötyä. Että on tosiaan kokeillut monia muita ja mikään ei oikein toimi, niin siinä menee vähän silleen, että ne on kaikki sitten samanlaiset, että mulle ei toimi mikään. Ja tämä on kyllä toiminut aivan mainiosti. Että. No mitäs nyt sitten tavoitteet EM-kisoihin? Miten Lontoo, tuleeko olympialaiset liian nopeasti vai mikä on niin kuin tulevaisuuden suunnitelmat? No mun päätavoite on vasta Rio de Janeiro 2016, että sinne mä vähän niin kuin tähtään tällä hetkellä koko mun ura, että eihän se tietenkään siihen lopu, mutta niin. Ja on tuo 2012 Lontoonkin, totta kai se on mulla siinä silmissä, että kellä urheilijalla se ei olisi, että Lontoon kisat, nuo isot kisat, ja EM:ssä on kyllä tavoitteena olla niin kovassa kunnossa kovaa mahdollista, ja tota, kyllä siellä ollaan ennätyskunnossa, että hätyytellään sitä kymppisakkia, toivottavasti sinne päästä. Tsemppiä siihen tavoitteeseen. Kiitoksia. Kiitos. No niin. Kaikki siihen nyt. Yeah. Nyt asennetaan. Ori! Kaikki! Mä nöyristelen sitä kotatseen. Jaloista lähtee. Palaa! Väkisin! Miltäs tuntuu 60-luku? Ihan saatana, hienolta tuntuu. Kyllä tää on suurena apuna.